vaarallinen, mutta tää on ihan super pelottava. Ja mistä silmät kiinni? Miltä se maistuu? Meneekö se kovalle? No menee. Sitten ei muuta kuin kai se on vaan. Ura tuo maassa! Häh? Mitä tuo pyöristä? Nyt jotenkin kuulostaa nyt turvalliselle. Toi swingin ääni oli kieltämättä aika pelottavan kuulonen, mutta mehän ei annettu sen haittaa, vaan siirryttiin suoraan jonoon. Mitäköhän tässä käy, jos siinä on oikeesti joku vika? Mä oon kerran tässä ollut siinä toisessa videossa, mutta tää näyttää edelleen ihan hullulta. Jos tää vetäis ympäri, mä varmaan tippuisin noista mun tuurien. Sun tuurilla, onks sulla joku huono tuuri vai? On. Katsotaan, saanko kuvattua tällä. Mä väitän, että ei kannata tulla, jos on syönyt 5 metriä makua. Niin. Tulee ulos se maku. Eikö niin? Ja tästä näistä raoista on lentänyt jengiä. Siis me ollaan väärin paikassa nyt. Miksi tää heiluu tänne? Tää vajus tossu! Voi kakka, voi No, se vihdoin loppu. Mut niin, digipanta.fi. Sä saat tämmösen humpparin itsellesi myös. Ihan sairaan hyvän tuntunen päällä. Oh yeah! Oh my god! Mutta on oikeesti ihan sikakivalla